Ole hyvä, Britta. Kiitoksia. Ja toivon mukaan hyvä ruoka ei väsytä liikaa, että jaksatte seurata. Ja toivon kommentteja myös ilman muuta. Mutta hiukan erilainen näkökulma, mitä nyt on. Meillä on ollut paljon niin laadusta ja muista, mutta nyt mennään ihan niihin asiakkaisiin. Ja mennään kehitysvammaisiin asiakkaisiin. Ei olla enää vanhusten tai ikäihmisten parissa. Ja tässä ensinnäkin hei ja hyvää päivää. Eli nämä kuvat, mitä mulla täällä muutama on, niin nämä on Papunetin kuvia, eli kuvia, mitä voidaan käyttää, kun kommunikoidaan asiakkaiden kanssa, joiden kommunikointikyvyssä on vaikeuksia. Ja ihan ensimmäiseksi hyvinvoinnista vähän. Ja hyvinvoinnissa, kun puhutaan, niin jokaiselle tulee heti jotain niin kuin mieleen. Se on vähän samanlaista, kun puhutaan mielenterveydestä. Niin se on samanlainen käsite vähän, että sitä on itse asiassa aika vaikea niin kuin määritellä selkeästi ja yksiselitteisesti, että no mitä se on, mitä on ihmisen mielenterveys tai mitä on se ihmisen hyvinvointi. Ja mä oon nyt ottanut tähän muutaman tällaisen esimerkin hyvinvoinnista vähän, että miten hyvinvointia voitaisiin ajatella. Eli tässä on ensimmäisenä on tämmöinen, että hyvinvoinnin osatekijät jaetaan yleensä kolmeen ulottuvuuteen, eli terveyteen, siihen materiaaliseen hyvinvointiin ja sitten koettuun hyvinvointiin tai elämänlaatuun. Ja sitten taas tullaan siihen, että no koettu hyvinvointi, no miten sitä määritellään, koska sehän on täysin sitten subjektiivinen käsite tai elämänlaatu, josta nyt on sitten moniakin tutkimuksia tietenkin olemassa. Mutta että tämä on nyt yksi määritelmä. Ja sitten se, että mehän puhutaan hyvin paljon osallisuudesta tällä hetkellä. Ja osallisuuden kokeminen ja sosiaaliset verkostot toimii suojaavina tekijöinä hyvinvointivajeita ja syrjäytymistä vastaan. Ja tämä on minusta ihan ymmärrettävää, että näin varmasti on, että jokainenhan haluaa olla osallinen, olla osa jotain ryhmää, niin kuin siinä aamulla jonkun puheenvuorossa oli siitä, että oli mitä siinä oli, että pitää olla kirjastokortti ja sitten näitä ystävyyssuhteita ja että kuuluu jonnekin. Niin nämä on niitä semmoisia perusasioita, joista me varmaan ollaan hyvin yhtä mieltä. Ja sitten on myös hyvinvoinnin kannalta tärkeää, että ihminen uskoo omiin vaikutusmahdollisuuksiin. Hän uskoo, että voi itse omalla toiminnallaan vaikuttaa siihen, mitä itselle tapahtuu. Ja tämä on tuolta Bernin sivulta, eli itsemääräämisoikeudesta. Ja jokaisella ihmisellähän täytyisi olla itsemääräämisoikeus. Oikeus määrittää sitä, että mitä minulle tapahtuu ja mitä asioita haluan tehdä, miten minun hoitoa, palvelua suunnitellaan, niin jokaisella tulisi olla oikeus ja mahdollisuus siihen. Ja silloinhan meidän työntekijöiden tehtävänä on myös tukea sitä päätöksentekoa. Ja sitten vähän kehitysvammaisia. Meillä on kehitysvammaisia noin 40 000 Suomessa. Ja kehitysvammaiset ryhmänä on varmasti hyvin, hyvin monenlaisia. Että on hyvin semmoista lievää kognitiivista vaikeutta olemassa, tai sitten hyvin syvästi kehitysvammaisia, jolla ei ole kykyä huolehtia lainkaan itsestään tai kykyä kommunikoida. Mutta se, että jos me katsotaan sitten tästä mielenterveyden häiriöiden näkökulmasta, joka on yksi semmoinen, joka varmasti on tällainen hyvinvointiin vaikuttava tekijä. Ja kehitysvammaisilla henkilöillä on arvioiden mukaan 2-3-kertainen todennäköisyys sairastua tai sairastaa jotain psyykkistä sairautta verrattuna niin sanottuun normaaliin väestöön. Eli noin 30-50% on jonkinnäköistä mielenterveyden tai käyttäytymisen häiriötä. Eli melkein joka toisella.
Tosin näinhän me puhutaan niin sanotusta muusta väestöstäkin, että ainakin joka viidennellä niin olisi jonkinnäköisiä mielenterveyden häiriöitä, mutta tämä on selkeästi suurempi osuus. Ja tietysti ne häiriöt on samanlaisia kuin mitä muillakin väestöllä, mutta se, että sieltä korostuu sitten tämmöiset psykoottiset häiriöt ja ADHD ja käytöshäiriöt. Ja se, että siellä on skitsofreniaa sairastuu noin 6 kertaa enemmän kuin normaaliväestössä. Että noin normaaliväestössä ja yleisesti ottaen niin tuommoinen prosentin luokka on semmoinen karkea arvio, että skitsofreniaa sairastuu. Ja sitten tietenkin, että mitä jos ajatellaan, että kehitysvammaisia, heillä on usein kuitenkin kommunikoinnin vaikeuksia. Sitten tullaan niin kuin siihen kysymykseen, että miten esimerkiksi sitten mielenterveyden häiriöissä niin autetaan näitä ihmisiä, kun ei ole sitä kommunikointikykyä ja välttämättä sillä lääkärillä tai työntekijällä ei ole kykyä ymmärtää. Eli sitten se tarkoittaa myös, että siellä on hyvin paljon tämmöistä alidiagnosointia ja erityisesti masennuksen ja ahdistushäiriöiden osalta. Ja sitten tietenkin tämä yleinen, että mielenterveyspalveluja ei välttämättä ole saatavilla kovin hyvin kehitysvammaisille. Ja aamullahan siinä oli jo vähän, Minna-Liisa Luomahan toi esille sitä, että myös ikäihmisillä pitäisi olla oikeus. Eli myös heillekin on mielenterveyspalveluiden saatavuus vähän heikompaa kuin muille. Mutta sitten varsinaisesti tämä. Eli se, että mistä mä oon tämän esitykseni rakentanut, niin on kehitysvammaisille henkilöille tarkoitettut Interrail-väline, eli Interrail-ID. Meillä on uusi väline, joka on nyt jonkin aikaa ollut käytössä. Käytettävyyttä arvioidaan tällä hetkellä Raimo-hankkeessa ja Vamo-hankkeessa. Ja nyt tämä aineisto on juuri sisälle tullut tai käsitelty, eli 2018 2 aineisto, jossa on yhteensä 1297 asiakasta arvioitu ja lähes yhtä paljon miehiä ja naisia. Ja toimintayksikköjä, joissa tätä RAI-arviointia kehitysvammaisilla nyt on tehty, niin on 69 toimintayksikköä. Ja ketä nämä nyt oli? On nämä vajaa 1300 ihmistä, eli siellä on niitä naiset. Mä ajattelin, että tuossa nyt voisi olla vaikka Miina ja Manu. Eli Miina on jältään 40-vuotias ja Manu 42-vuotias. Ja asuvat jonkun muun kuin sukulaisen kanssa, eli tämä on se RAI-kysymys. Eli asuvat jossain asumisyksiköissä, suurin osa nyt näistä, jotka on arvioitu. Ja suurimmalla näillä ei ollut myöskään kehitysvamman syyt tiedossa. Ja Miinalla kognition keskiarvo oli 2.3. Ja tähän tarkoittaa sitä, ja Manulla 2.5, niin tähän se tarkoittaa sitä, että kun CPS on 2, niin silloin se on lievä alenema, vähän jo enemmän kuin lievä, mutta periaatteessa päätöksenteko on kohtalaisesti jo heikentynyt. Mutta kuitenkin siellä tulee niinku se, että nämä Miina ja Manu molemmat kykenevät ilmaisemaan itseään vielä ja tulee ymmärretyksi ja ymmärtävät vielä suhteellisen hyvin, koska kommunikointikyky on tuolla 2.6 ja 2.9 asteikolla 0-8. Ja tuo kommunikointikyky on mittari, joka arvioi sitä, että kuinka hyvin asiakas tulee ymmärretyksi ja kuinka hyvin hän kykenee itse ilmaisemaan asioitaan. Ja miten hän itse ymmärtää niin. Ja sitten arkisuoriutumisessakin on jonkin verran häiriötä molemmilla, sekä Miinalla että Manulla, mutta ei kovin paljoa vielä. Eli näistä henkilöistä on kysymys.
Ja mä otin tähän nyt sillä tavalla, että kun siellä oli se ensimmäinen hyvinvoinnin määritelmä, eli siinä oli se terveys. Ja niin mä hain sitten sieltä näitä kysymyksiä, jotka liittyy sitten terveyteen. Eli ensimmäisenä siinä on hyvä terveys, ja tämä on nimenomaan asiakkaan itsensä arvioima terveys. Miten hän kokee oman terveytensä? Ja tässä mä oon ottanut nyt mukaan, että se terveys, asiakas kokee terveytensä erinomaiseksi tai hyväksi. Ja niitä on tuommoinen puolet. Pikkusen enemmän naisissa kuin miehissä. Sitten, että ei ole kipuja. Eli tämä on sillä RAIN kipumittarilla arvioituna. Ja taas naisilla noin puolet. Ja miehistä hiukan enemmän kuin puolet, 62% kokee, että heillä ei, tai on arvioitu, että ei ole kipuja. Ei mielialaongelmia, ja tämä ei mielialaongelmia on myös tämmöinen kysymys, jossa kysytään asiakkaalta itseltään, että onko hänellä mitäs ne nyt olikaan, että oikein luntata näitä, että kirjoitin näiden mittareiden, että mistä ne muodostuu, niin. Eli arvioi, ettei yleensä mielihyvää tuottavat asiat kiinnosta tai tuo mielihyvää. Miten on ahdistuneisuutta, rauhattomuutta tai levottomuutta? Tai kolmantena, että esiintyykö surullisuutta, masentuneisuutta, toivottomuutta? Eli tämmöisestä mittarista on kysymys ja mittari saa arvon 0-9. Ja tähän on ottanut ne asiakkaat, jotka on niinkö joilla ei näitä ongelmia ole, eli 0 tai 1. Eli siinä naisilla 66% ja miehillä 74% ei koe, että heillä olisi mielialaan liittyviä ongelmia. Mutta sitten siinä on tuolla oikealla reunalla, niin on ei masennusoireita, eli tämä on se masennusmittarilla arvioitu, joka sitten hyvin pitkälle perustuu kuitenkin sitten työntekijöiden arviointi ja näkemykseen. Ja siinä on sitten ihan mielenkiintoiset erot sitten sillä, että miten asiakkaat, toki tässä on myös niin, että kun asiakkailta itseltä on pyydetty arvioimaan sitä omaa mielialaansa, niin kaikki ei ole siihen, että noin puolet on, runsas puolet on arvioinut sitä omaa mielialaansa. Että sitä ei sillä tavalla voi nyt ihan suoraan verrata ja arvioida noita, mutta eroa niissä on. Ja sitten on vielä katsottu, että onko psykiatrista diagnoosia. Eli siellä on naisista 59% miehillä sitten 62%, joilla ei ole psykiatrista diagnoosia. Eli tällaiselta näyttäisi niin kuin hyvän terveyden näkökulmasta tämä tässä aineistossa. Sitten osallisuus. Ja sitten siinä on tämmöinen kuin osallisuuden tunne on ensimmäisenä, eli tällainen mittari kuin RISE 0-6, jossa kysytään, että tulee helposti toimeen toisten ihmisten kanssa, osallistuu ongelmatta ohjattuun toimintaan, pyrkii osallistumaan toimintaan, hyväksyy kutsun useimpiin ryhmätoimintoihin, on aloitteellinen vuorovaikutussuhteissa ja reagoi myönteisesti toisten aloittamaan vuorovaikutukseen. Niin tässä mittarissa niin 3-6 olen ottanut tässä nyt mukaan, niin 75%, eli noin 3/4, niin heillä olisi hyvä osallisuuden tunne tai sitä osallisuuden tunnetta esiintyisi. Ja sitten seuraavana on ei vetäydy, eli sosiaalisen vetäytymisen mittarilla sieltä olen ottanut ne, joilla on 0. Eli runsas puolet, 60%, vajaa 60%, niin eivät vetäydy, haluavat olla muiden kanssa tai. Ja sitten täällä on se sama kysymys, ja ovat osallistuneet omaan RAI-arviointiinsa, mistä toi Maaritkin puhui. Eli 63% ja 71%, ja nämä luvut on isompia kuin ikäihmisten RAI-arvioinnissa katsottuna. Eli tässä niin kuin voisi ajatella, että on aika
mukavastikin. Eli naisista yli 70% on osallistunut omaan arviointiinsa ja miehistäkin 63%. Ja sitten jonkinnäköistä ohjattuun toimintaan osallistumana, onko se sitten ollut työtä, koulutusohjelmaa tai niitä päivätoimintoja tai jotain tällaisia, niin viimeisen kuukauden aikana niin on osallistunut kuitenkin 80% ja 74%. Ja sitten oli vielä se kolmas näkökulma, eli niitä sosiaalisia suhteita. Eli tässä on ottanut niin kuin mukaan, että onko asiakkaalla luottohenkilöä. Ja tämä luottohenkilöhän nyt oli sitten joku muu kuin se työntekijä. Eli siellä on yli 70% niin on joku luottohenkilö, johon voi ottaa yhteyksiä tai olla yhteydessä ja kertoa asioistansa. Sitten viimeisen kuukauden aikana yhteyksiä on perheenjäseniin, niin on ollut vain 30-28%, eli vajaan tuommoinen runsas neljännes, joilla on ollut yhteyttä perheenjäseniin viimeisen kuukauden aikana. Mutta sitten kuitenkin niin joitain tuttavia tai ystäviin on ollut yhteydenpito viimeisen kuukauden aikana, niin sitten selkeästi useammalla, eli 63% ja 57%. Ja sitten semmoinen vielä yksi näihin sosiaalisiin suhteisiin liittyvä tekijä, eli onko ristiriitoja lähipiirin kanssa. Niin näitä ristiriitoja naisilla niin ei ole, on runsas puolet, joilla ei ole, ja miehistä sitten 61%, joilla ei ole. Eli nämä olivat ne kolme näkökulmaa siihen, että miltä näyttäisi kehitysvammaisten asiakkaiden hyvinvointi. Ja toisaalta jos katsoi näitä kaikkia, ajatteli terveyttä tai näitä sosiaalisia suhteita tai sitten tätä osallisuutta. Että niin RAI-arviointiinkin oli osallistunut selkeästi enemmän kuin vain vanhuspuolella, ikäihmisten puolella. Niin onko nämä sitten hyviä vai huonoja nämä tulokset? Kun sitten mä ajattelen, että jos sen katsookin sitten toisepäin näin, että katsoo, että psyykkisten oireiden esiintyvyys samansuuruista kuin aiemmissa tutkimuksissa, eli noin 40% on jotain. Ja lähes 40% miehistä ja 30% naisista ei ole osallistunut omaan RAI-arviointiinsa. Ei isolla osalla ei ole ollut yhteyttä perheenjäseniin viimeisen kuukauden aikana. Eli minusta nämä on aika isoja lukuja. Ja sitten me voidaan niinku kysyä tavallaansa, että mitä me voidaan tehdä näiden hyväksi, että nämä luvut olisi pienempiä. Varmasti psyykkisten oireiden ja sairauksien osalta, että sairauksia on, ei ehkä niin paljon voida vaikuttaa. Että jos ihmisellä nyt sitten on skitsofreniaa tai mitä muuta. Mutta esimerkiksi se, että onko meillä kykyä tunnistaa esimerkiksi näitä masennusoireita, ahdistuneisuusoireita. Että siihenhän meillä varmasti on mahdollisuus ja sitä kautta auttaa ihmistä. Ja sitten RAI-arvioinnista. Meillä on Outi Ranta, joka on ollut meillä harjoittelijana. Hän työn opiskelukavereittensa kanssa teki tällaisen opinnäytetyön, jonka nimi on RAI-arviointiväline osallisuutta edistämässä. Ja sieltä poimin tällaisen kohdan, joka minusta sopii nyt tähän kohtaan erinomaisen hyvin. Eli RAI-arvioinnin merkitystä asiakkaan osallisuuden edistäjänä ei pidetä kovinkaan merkittävänä. Hoitohenkilöstö tuo esiin,
että asiakkaan haluttomuus tai kyvyttömyys osallistua arviointiinsa on yksi syy siihen, miksi asiakas ei ole mukana arviointinsa tekemisessä. Voidaankin todeta, että asiakkaan osallisuuden edistämistä ei vielä mielletä hoitotyöhön liittyväksi. Voidaan myös päätellä, että osallisuus koetaan toimintana, eikä asiakkaan kuulluksi tulemisen, yhdenvertaisen kohtaamisen ja toimijuuden mahdollistamisena tai mahdollistajana. Ja minusta tässä on niin kuin hyvin paljon niin kuin sellaista näkemystä, että jos ajatellaan, niin kuin oli asiakas sitten ikäihminen tai kehitysvammainen, koska molemmissa ryhmissä on myös niitä asiakkaita, joilla esimerkiksi kommunikointikyky on selkeästi huonontunut. Tai niin kuin tässäkin ajateltiin niin, että kyvyttömyys osallistua. Mutta onko se kuitenkin niin, että meidän yhtenä tehtävänä työntekijöinä on pyrkiä mahdollistamaan sitä osallistumista? Ja jätänkin tämän teidän mietintään. Ja sitten se toinen, mitä tänään tuli tuossa esiin, että jos ajatellaan näitä asiakkaita sitten, oli ne ikäihmisiä tai kehitysvammaisia, joilla tosiaan on vaikeuksia kommunikoinnissa, niin miten me mahdollistetaan sitä työtä, mitä Maarit toi esille siitä, että on sitä arvoa tuottavaa työtä, joka tuottaa hyvinvointia, elämänlaatua ja jonka asiakas huomaa, kun sitä ei ole, niin mitä se arvoa tuottava työ näiden asiakkaiden kohdalla voisi olla? Et voisiko se olla sitä, mistä sitten taas Riitta, yhtäkkiä katosi nimiäsi, Riitta toi esille siinä verkostossa, että miten siellä verkostossa on hyvin tärkeää, niin on se kuunteleminen, kunnioittava kohtaaminen ja sen ilmapiirin luominen. Et minusta nämä, mitä tämän aamupäivän aikana näissä monissa puheenvuoroissa on ollut niitä elementtejä, jotka minusta pitäisi olla sen, onko se nyt sitten hoitotyötä. Minä olen itse sairaanhoitaja peruskoulutukselta, niin tämä hoitotyö on semmoinen tuttu sana, niin onko se siinä asiakkaan kohtaamisessa niin niitä tekijöitä ja juttuja, joita meidän tulisi muistaa ja ehkä tehostaa ja miettiä, millä tavalla me voitaisiin niitä ylläpitää, kehittää sitä työtä tältä osin. Eikö minulla muuta ole? Kiitoksia. Kiitos, Britta. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen näkökulma ja avaus siihen, että minkälaisia tosiaan kehitysvammaiset asiakkaat ovat. Tuolla oli ihan tähän heti kättelyssä, tuolla viestiseinällä oli tullut kommentti tähän, että onko kaikilla tutkimukseen osallistuneilla vammaisilla omaisia. Haluatko, Britta, siihen kommentoida ensin? Ei tokikaan. En ollut niin kuin katsonut sitä sillä tavalla tarkemmin ja tiedän, mutta kyllä me myös tiedetään se, että meillä on hyvin paljon kehitysvammaisia, joilla on omaisia ja joiden suhteet omaisiin on, ei nyt voi sanoa täysin katkenneita, mutta että ne vierailut ja tapaamiset ovat aika harvajaksoisia. Tuossa nyt se oli, mä olin vetänyt sen rajan siihen kuukauteen, viimeiseen kuukauteen. Joka sekin tuntuu aika pitkältä, mutta no joo, näin, tässä on se monenlaista tilannetta. Mutta näin ei varmastikaan tosiaan kaikilla ole. Mites, olisiko kysymyksiä täältä salista? Joo, siellä, onko sulla toi mikki.
No niin, kiitos. Mä oon Anna Haverinen ja oon Oulun kaupungin vanhustyöjohtaja ja kuuntelin todella mielenkiinnolla tätä. On itselle vieraampi tämä kehitysvammaisten raipuoli, mutta jäin kovasti miettimään tuota, kun tässä oli selkeästi näitä, niin kuin näitä osallistumisen ja osa, niin kuin niitä indikaattoreita ja niitä tuota, näkökulmia tuotu esille ja ikäihmisten puolella, niin siellähän on esimerkiksi tämä osallistuminen tänne RAI-arviointiin ja tämän tyyppistä, mutta jäin miettimään, että se, niin kuin se kokemus siitä, että voi osallistua ja tehdä asioita, ja siellä oli hyviä niitä, en enää muistakaan tarkasti, mitä kaikkea sulla oli siinä, niin onkohan näissä nyt sitten sellaista, että jollakin aikavälillä se tämän tyyppisiä saataisiin ehkä vahvemmin sinne ikäihmisten puolellekin, että eikä ehkä enempi sitä näkökulmaa, että ikään kuin ei olisi mahdollista osallistua. Mä en tiedä, osaanko mä oikein kuvata itseäni, mutta että minusta nämä oli sen tyyppisiä, joita toivoisin, että olisi vahvemmin myöskin ikäihmisten puolella. En tiedä, osaako Matti siihen vastata tai joku muu, että onko näitä tämän tyyppisiä näkökulmia tulossa myös tuonne ikäihmisten arvioinnin puolelle. Heräskö jo? No nyt heräs. Kestää aina hetken aikaa ennen kuin se huomaa, että jotain tapahtuu. Itse asiassa toi Brittan esittämä RISE-mittari on versio, tai se on uudistettu versio LTC-välineessä jo olevasta SCS-mittarista, siis sosiaalisen osallisuuden mittarista. Eli siellä vanhuspuolella on samoja osallisuuden asioita, mutta ne on siinä ne kysymykset esitetään ympärivuorokautisen hoidon ympyröissä, koska ne koskee juuri semmoista järjestettyä toimintaa. Sitten on muita kysymyksiä, jotka oli näitä asiakkaan itsensä kokemia oireiluja ja osallisuuden mahdollisuuksia. Näiden määrä on suurempi tässä Interrai versiossa kotihoidon välineestä, joka siis on suomennettu ja on periaatteessa jo valmiina käyttöön otettavissa, mutta ei juuri vielä ole käytössä. Eli vastaus on, että kyllä niitä on ja niitä tulee käyttöön laajemmin, ja kun nyt tässä, jos ihan oikeasti näitä Interrai-välineitä on vammaistyössä kokeiltu. Tässä tulee sitten myös haetuksi, että millaista vertailutietoa niistä voidaan tehdä juuri tällä tavalla, kun Britta sen tässä esittelee. Niin se sitten muodostaa mallin sille, miten niin, samaa tietoa voidaan myös vertailutietona käyttää sitten ikäihmisten kanssa. Yksilötietona osana sitä asiakkaan palveluiden tarpeiden selvittämistä ja palvelusuunnittelua ja oikeiden ratkaisujen löytämistä, se tietysti on heti, kun se kysymys on olemassa ja se tieto on olemassa, niin siinä on mahdollisuuksia viedä sitä eteenpäin. Mutta siis tämä, että minkälaista tukea tästä meidän koko RAI-verkostosta ja siitä vertailutiedosta tulee niille käyttäjille, niin se vaatii oman kehityspolkunsa, ja tämä Brittan työ on ollut yksi askel sillä suunnalla. Ja sitten mä haluaisin vielä muistuttaa tavallaan sitä, että myös kun aina sanotaan sitä, että kun RAI on niin ongelmakeskeinen, niin niitä myös olisi ihan hyvä välillä myös katsoa, että mikä on sitä hyvää, mikä on sitä toimivaa. Että ei myöskään aina yksistään katsottaisi sitä, että mikä ei toimi. Ja se RAIhan, että sehän on vähän niin, että miten sen katsoo, sen ne tulokset ja arviointitiedon, mitä siitä saadaan. Niin kuin Maarit aloitti tuossa, että onko se lasi tyhjä vai onko se täysi, että tämä on juuri se, että mistä kulmasta sitä katsoo.
Olisiko vielä joku? Itselläni tuossa, joo, okei, ole hyvä. Joo, kiitos erinomaisista nostoista. Itse pidän myös hirveän, tai olen tehnyt samoja huomioita ja pidän hirveän tärkeänä tuota kysymystä, että mitkä on ne asiat, joilla tuodaan arvoa ihmisille, joilla on kehitysvamma. Että olen tällainen kokemusasiantuntija, mun siskolla on lievä kehitysvamma ja olen tietysti seurannut sitten koko ikäni hänen elämäänsä ja sitä, miten ne palvelut järjestyy ja näin edelleen. Ja sellainen tuli myös mieleen, että meillä hänen perheellään on ihan valtavasti tietoa siitä, että mikä toimisi, tai mikä on toiminut tai mikä ei, ja niin kuin, että mikä tuottaisi arvoa. Ja meillä ei ainakaan ole sellaista kokemusta, että oltaisiin ikinä päästy sitä niin kuin kertomaan ainakaan mitenkään jäsennetysti tai strukturoidusti tai tutkimukseen tai kyselyyn. Että erittäin tärkeä asia, ja niin kuin toivon, että siihen osallistetaan myös nämä verkostot, omat verkostot. Kiitos. No näinhän se RAI-arvioinnin pitäisi toteutua, että siinä ne lähiverkostot huomioidaan. Hyvä, kiitos tästä kommentista ja voidaan tämä keskustelu varmaan tähän päättää. Kiitos vielä Britalle hyvästä esityksestä. Ja